Näistä selvitysmiehistä vielä, niin Helsingin ja Sipoon välillä myöskin oli tällainen selvitysmies. Onko se ollut jonkinnäköinen malli tässä? Onko se aiheuttanut traumoja mahdollisesti tähän selvitykseen? Niin mikä oli tämän vaikutus? Oliko sillä vaikutusta? No, hallituksella ei ole minkälaisia traumoja nyt ainakaan vielä tämän osalta, mutta se on sillä tavalla erilainen tapaus, koska siinähän oli kyse kunnan osan liittämisestä toiseen kuntaan. Mutta silloin kun puhutaan kokonaisesta kunnasta, niin silloin on kyllä ihan tavallinenkin menettely, että kunnat joko itse palkkaavat oman selvittäjän tai voivat pyytää valtiovarainministeriötä asettamaan valtion kustannuksella erityisselvittäjän, tai ministeriö voi sen omastakin aloitteestaan asettaa. Eli sinänsä tähän erityisselvittäjään ei liity mitään erityisempää mystiikkaa muuta kuin, että tämmöisissä erityisen vaativissa kuntajakotilanteissa on mahdollisuus tällaista tukea valtiovarainministeriöstä suunnata kunnille, mutta tuo kunnan osaliitos, mistä Sipoossa oli kyse, niin se on erityinen.